Suomen huippumallihaussa-ohjelman juontaja, keulakuva ja yksi tuomareista Anne Kukkohovi. Oot astumassa tosi korkeisiin korkokenkiin, Tyra Banksin kenkiin. Jännittääkö? No ei nyt mitenkään hirveästi. Siis totta kai kaikki uusi niin kuin jännittää näin päin pois, mutta mä luulen kuitenkin, että mä yritän olla Tyra Banks, koska mä en ole. Että mä oon sitten jotakin ihan oma itseäni. Kuka sä olet? Tämä on nyt vastaus. Empaattinen ja mukava tyttö, joka tällä hetkellä tekee ihan muuta kuin mallin työtä. Että mä oon siis AD-ammatiltani ja enemmän tuon kameran toisella puolella, mutta siis sen takia varmaan myös ostan paljon malleja, niin tavallaan buukkaan malleja ja näin päin pois. Niin mulla on kyllä niin kuin kummaltakin puolelta kokemusta tästä hommasta. Että varmaan jonkun tason ammattilainen myös tällä alalla, mutta myös nähnyt vähän postilaatikkoa pidemmältä kaikkea. Kerrotko sun mallin urasta? Mun mallinura oli semmoinen, miten mä sanoisin, semmoinen varsin pitkä. Ja mä olin semmoinen joka paikan tyttö. Et mulla ei ole välttämättä tämmöistä megalomaanista kansainvälistä uraa, vaan mä olin semmoinen työmyyrä. Mä oon tehnyt ihan hirveästi eri puolilla maailmaa töitä ja suurin piirtein niin kuin Jäämereltä Bahamalle, että kaikkea mahdollista musiikkivideoista sitten ihan tämmöisiin maailman tylsimpiin katalogikuvauksiin. Mä oon niin kuin nähnyt paljon erilaisia tuotantoja. Ja siitä oli itse asiassa apua niin kuin mun nykyisessä ammatissakin, että se ei ollut vaan semmoista hienoa editoriaalia, vaan mä oon raatanut kaiken maailman soissa ja lautoilla. Tämä ei ole mitään hirveän niin kuin glamoröisiä kuvaa tästä ammatista. Me haetaan tässä ohjelmassa ensimmäistä Suomen huippumallia. Millainen on hyvä malli? Luonnollisesti ne fyysiset ominaisuudet on tietenkin niin kuin tavallaan defaulttina, että niitä nyt ei niin kuin pidä luetella, mutta myös semmoinen niin kuin sopeutuvaisuus, joustavuuskyky, heittäytymiskyky ja luovuus ja tietynlainen hyvä, terve itsetunto. Että mä uskon, että jos olet oikein karvusta oloista kotoisin, niin sulla on vaikeitakin tässä ammatissa, mutta jos olet tervehenkinen ja osaat ajatella omilla aivoilla, niin sä pärjäät hirveän pitkälle sillä. Kuka on sun suosikkimalli tällä hetkellä? Kenet sä haluaisit sun mainokseen, jos saisit? Kenet vaan? No kyllä mun täytyy myöntää, että Suvi on tällä hetkellä niin kuin vaikuttaa sen tyyppiseltä ihmiseltä, joka on varmaan aivan jumalaisen ihana työskennellä. Mutta nehän on, mainonnassahan käytetään hirveän paljon, ei välttämättä niin kuin tämmöisiä kuvan kauniita malleja, vaan siinä haetaan karakteria. Taistelu alkaa. Ja sitten jos puhutaan tästä America's Next Top Model-formaatista, niin onko sulla nämä lainit valmiina? Esimerkiksi onko Tyra meillä jotain Anne-postia vai mitä se on? Ei kyllä niin mitään hajua. Entäs tämä You are still in the running towards becoming? Miten se menee suomeksi? Mitähän me keksittäisiin? Meidän täytyy varmaan vähän miettiä Seuraava. Sinusta tulee seuraava huippumalli.